وضحت كده. Ykkönen joutui vetämään kaikki miehet tuohon omista asemistaan ja tähtäilemään norttiin, eli ykkösen asemista Eastiin ei nyt ole oikein miehiä enää. Kymppi, ykkönen kymppi teistä suoraan Southiin kattelee itäänpäin nelosryhmä. Tuossa Olvi Lapparin markkereilla. Ykkönen saa. Kymppi tässä, pitoinen. Ryhmänjohtaja kaatu, kortti saattaa johon. Koitte. Ei pystytä vaikuttamaan konekiväärällä, meni niin raskasta, että oikein konetykkytyli meidän asemiin. Koitte tällä. Näyttää pahalta, niin ottakaa irti sieltä. Ottakaa irti mahdollisesti kolmosen asemi, jos näyttää pahalta. Ilmeisesti tulee vihollisen morkulaa niskaa, vai onko tää vihollisen toi konetykki? Victor 15. Siinä mikä tilanne on tapahtunut. Oh, näettekö sitä Bradleytä sit? Bradley on kolmosen asemissa. Kerkesin lähettää. Rullas vaan meidän yritti. Joo. Ei vittu, nyt mä menen Ladonia. Moi. Ei se pääsee tolleen hiipiin tuonne. No nyt se lähti.